Tervetuloa kuuntelemaan Suomi Gospelin hitit ja harvinaisuudet podcastia. Minä olen Juha Yliakkola, Kansanraamattuseuran kaupunkityöntekijä Turussa. Hei, minä olen Rei Viippula, hengen semmoisiin ystävä. Tänään vuorossa on melodista hard rockia soittava The Rain. Jotkut ovat kuvailleet, että se on typo negatiivinen dingon risteytys. Yhtye perustettiin jo vuonna 1988 tai jopa 87, mutta 88 sai nimensä. Sinä kesänä oltiin tosiaan rippileirillä, jossa Tatsi Haveri ja Pasi Hakala olivat nuorina ja Hannu Järvensivo riparin ohjaajana. Luhalahden rumpukurssin jälkeen Tatsi, Pasi ja Hannu soittivat jo kolmistaan. Pari kuukauden päästä Tatsin veli Sami Haveri tuli mukaan koskettimien kanssa. The Rain oli syntynyt. Vuonna 1999, kun julkaistiin eka täys pitkä levy, nimi oli Kiitos ja anteeksi. Siitä tuli iso levy, että he myyty 10 000 kappaletta. Kyseinen albumi sieltä ja monia kikkabiisejä, kuten Sotilas, Merikanta, Tuuli kulkee, mikä on päässyt mun nuoren seurakunnan viisukirjaan. Se on hyvin tunnettu kappale, kun tietää niin sen kappaleen, jos tietää mä bändit. Joo, ja sen soitammekin tämän kerran hittikappaleena. Se on nyt aika ilmiselvä valinta, koska se löi heti läpi ja edelleenkin rippikoulujärjellä ja muuallakin. Se on se kappale, mistä The Rain tunnistetaan. Kertosäessä mainitaan näin, että sun salaisissa haaveissa joku rakastaa sua niin, että sydämeen sattuu. Sulle Jumala vastaa, mä seuran sua matkoillas. Annan anteeksi kaiken, mihin katuva kaatuu. Minä rakastan sua niin, että sattuu. Itsekin ajattelin, että kun minun puolesta rukoiltiin silloin vähän nuorempana, niin oli tietynlainen raastin, jonka läpi vedettiin, niin pystyi niin kuin samaistumaan siihen, että Jumalan rakkaus, joka tekee työtä meissä, niin ei se aina ole semmoista silittelevää, vaan joskus se voi tehdä oikeasti kipeää, mutta se on kuitenkin meidän parhaaksemme. Elämään emme pysty määräämään. Tuuli kulkee, missä tahto painaa selkäsi seinään. Sinnin tunto saa sut rieka leiksi riepottaa. Miksei se anna olla vaan sun salaisissa sua niin, että sydämeen sattuu. Sulle Jumala vastaa, mä seuraan sua matkoillas. Annan anteeksi kaiken, mihin katuva kaatuu. Minä rakastan sua niin, että sattuu. Sinä kesänä oltiin rippileirillä. Tuuli kulki, missä tahtoi, painoi selkäsi seinään. Sait sinne tunnusta ja padot lähti murtumaan. Oli niin uskomattoman hyvä olla vaan sun salaisissa haaveissas. Joku rakastaa sua niin, että sydämeen sattuu. Sulle Jumala vastaa, mä seuraan sua matkoillas. Annan anteeksi kaiken, mihin katuva kaatuu. Minä rakastan sua niin, että sattuu. We'll be right back.
mitä sydämme saa. Anteeksi kaiken, mihin katuva kaatua. Minä rakastan sua niin, että sattuu. Olin myös tuolla Treidin levyjulkkari keikalla. Se oli Tammelan koululla elokuussa 1999. Siellä he soittivat tämän ekan levyn lähes kokonaan. Yksi biisi taisi jäädä soittamatta ja sen tilalle tuli tämä Jää huomiseen, vähän vanhempi biisi. Ja muistan, siellä oli myös yksi tyyppi, joka oli Sateenvarran kanssa, puheli toisella kielellä, ja tästä henkilöstä mainittakoon nyt Hakalan Erdestä tuli myös heidän valokuvaajansa. Hän otti tosi paljon kuvia, joita löytyy myös tästä Treinin ansiokkaasta merkin kantaa Trein yhtyeen vuodet 87-2015, jonka Hannu Järven sivu on tehnyt. Vuonna 2002, kun julkaistiin heidän tokalami Tie 3600, se jatkoi meloista hard rock linjaa, niin kuin debyyttikin. Meidän on samantyyppistä, mutta kuin niin eri biisi, että siinä on muun muassa Tulta, Kolmas Saamu ja Ylös, kun ne soitettiin monella kaikilla. Ylös on sellainen biisi, mikä kertoo, mikä, miten niin ihminen saattaa tykätä pelkästään uhrumasta sen sijaan, että sinä olisi Jumalassa lähimmässä. Huomioon helposti meidän se tunnelma, että oli hyvä biisi sinänsä. Vuoden 2005 Ellipsis jatkoi kahden ensimmäisen tyylillä. Tosi ehkä enemmän tämmöistä vähän kasarimeininkiä, ja tekstimaailmassa haettiin vähän pikkasen erilaista kulmaa. Kasvot tuli nopeasti, vakiintui heidän keikkahitiksi. Hulluutta tuli myös ohjelmistoon. Ja nimikappalettakin soitettiin. 2008 yhtiöllä tuli 20 vuotta täyteen. He julkaisivat neljännen viimeisimmän studioalbuminsa Yhtä kuin voitto, joka oli parhaimmillaan Suomen albumilistalla siellä 2, joka on todella hieno saavutus tämmöiseltä gospel-bändiltä, joka tekee näin selviä tekstejä. Vastavirrassa kappaleesta on tehty musiikkivideo. Halo ja Ohikokuljet on myös tunnettuja. Ohikokuljethan oli jo alun perin tehty 80-luvun loppupuolella, ja Tatsi teki sen 17-vuotiaana. Yhtiöllä myös, kun oli neljän studiolevy albumille, niin yhtiöllä löytyi myös EP:tä. Ei ole ainoastaan tämmöisiä albumeita. Mun mielestä 96 uusi EP:ssä tämmöisiä biisiä kuin Lastentarha ja Kapina. Vuonna 2001 on tullut toka EP, se on siinä muun muassa Sydänpalaaja ja huomisen. Sydänpalaaja oli semmoinen suosikkibiisi ja Jää huomisen kanssa on semmoinen emenemään biisi, joka on hyvin tehty kyllä. Siellä kannattaa tutustua. Eka EP:tä painettiin 500 kappaletta, toka 1000 kappaletta. Sen lisäksi, että he esiintyivät todella laadukkaasti, isolla sydämellä ja saivat nuoret mukaan. He olivat tietysti niin kuin nuorten suosikkiyhtyö, varsinkin siinä 2000-luvun alkupuolella. Niin keikoilla kuultiin todella koskettavia puheenvuoroja. Muistan sen, kun Salo Jussi, yhtyeen kitaristi yhdellä maatelkysfestareilla, sanoi, että jos jollakin teistä on jotain keskeneräisiä asioita Jumalan kanssa, niin menkää täällä sielunhoitoon. Ja sain kuulla, että tämän puheenvuoron jälkeen, oliko sitten heti keikan jälkeen tai keikan aikana, sinne muodostui iso jono. Että todellakin he myös, sen lisäksi, että he julistivat sanomaa Jeesuksesta, niin sen lisäksi myös olivat oikeasti nuorten asia tässäkin mielessä. Ei pelkästään musiikki, vaan se, että voi joku olla kuuntelevana korvana. Ja arvostan tätä itse tosi paljon. Yhtyö lopetti keikkailun 15. maaliskuuta 2015 Ikaalisissa, missä bändi oli perustettu. Oli silläkin keikalla ja kuinka ollakaan viimeisenä kappaleen tuli Tuuli kulkee. Yhtyöltä on myös ilmestynyt tämä kirjamerkin kantaja, minkä jo mainitsinkin, Checkpoint-niminen DVD, joka on livetaltiointi, ja kokoelma Kielet soi kunniaa, jossa on 34 kappaletta. Keikasta voi sanoa, että tämä oli tosi energisiä. Hyvin niin soitti kaikki omia instrumentteja, hyvin myös laulettu. Ja musiikin lisäksi oli semmoista evankeliota, semmoista kertoisi paljon niin hengessä juttuja, niin kuin kertoisi välispikkejä. Kertoi näkemistä niin Jumalasta, minä suuren Jumalan ihmisellä on. Niin ja Tuuli kulkee ja Sotilas ja Tulta oli semmoisia kappaleita, joka joka kerta toi mulla, oli milloin vaan kokeilla. Oli myös kiva kuulla harvemmin soittava kappale kuin Talvi ja Malja. Harvinaisuutena kuulemme harvinaisuuskokoelmaa, joka on kirjan mukana kappaleen Vastauksia. Yllättäen on näinkin hyvä biisi, voisiko hyvin olla niin heidän vaikka studiolevyllä. Kappale on tosiaan Tatsi Haverin tekemä ja hänen laulamansa. Ja voi sanoa, että Tatsin aikakausi oli tässä ennen,
ennen kuin tuli eka levy, ja sitten sen jälkeen Sami taas astui enemmän valokeilaan. Mutta se vielä lopuksi täytyy sanoa, että 2015 he julkaisi myös vielä viimeisen singlen, joka oli tämä Taikapeili. He eivät tosiaan lopettaneet mitenkään luovuttajina tai kylästyneen, vaan se kappale on todella laadukas, ja se just puhuttelee siitä tässä ajassa, kun me tuotamme näitä kännykän näyttöjä ja muuta. Että bändi oli ajan hermolla, osasi puhua kielellä, jota tämän ajan ihmiset ymmärtää, ja mielestäni siitä on hyvä esimerkki niin gospel-yhtyölle kuin meille kristityille muutenkin. Seulaa